sinä olet? Mä oon Rasmus. Moi Rasmus, ja kuka tää sun kaveri on? Hän on Nestori. Sano hei. Hei. Hei, mistä sä unelmoit? Mä unelmoin talentin voitosta. Oh, nice. Okei, elikkä te tulitte tänne voittamaan. Ootteko te valmiit? Joo. Okei, olkaa hyvä. Kiitos. No niin, Nestori, nyt voit laulaa. Ole hyvä. Nestori, mikä sulle tuli? Onks kaikki hyvin? Tuli taas se outo tunne. Outo tunne? Mikä outo tunne? Se kun tuntuu, että on jalat ilmassa ja pää piluissa. Nyt mä en oikein ymmärrä. Mä oon ihastunut! Ihastunut? Voi ei! Nestori, ei, et sä nyt voi olla ihastunut, kun me ollaan täällä talentissa ja nyt sun pitäis laulaa. Siis mitä, kehen sä oot ihastunut? Kristaan! Kristaan! Mut eikö sä vähän liian nuori tollaseen? Sehän olen mies varhaassa iässä! Ja ikä oli? 8! No mut musta tuntuu, et sä oot silti vähän liian nuori. Älä nyt! Mähän olen ihan Nestori näissä asioissa! Ai oot vai? Joo! Mähän voisin antaa sulle pari vinkkiä! No mä en kyllä mitään sun vinkkejäs tarvii. Teki sullekin ihan hyvää. Kiitti vaan, no. Kerro sitten. Okei. Ekaks onkin tää selvittää sen tytön numero. Okei, no mitäs sitten kun numero on selvitetty? Ensimmäinen viesti kannattaa olla ihan turhan päiväinen. Turhan päiväinen? Miksi ihmeessä? Ja siis mimmonen? Esimerkiksi, että mitä tuli läksyksi. Koska siihen sä tiedät itekin ihan hyvin vastauksen. Ei, et sä noin vois sanoa, kun tää menee TV:se ja varmaan moni mun luokkalainen tyttö kattoo tätä ja nyt ne kaikki luulee, että mä oon ihastunut niihin, kun mä kysyin, että mitä tuli läksyks. Sori. Oho, mulle tuli viesti. Nolo. Ei, kun toikin sulle. Joku sun luokkalainen tyttö kysyy, että mitä tuli läksyks. No, laita sille, että en ole kiinnostunut. Minulla on jo yksi kani säkissä. Heihani? Okei, mä laitan jälkeen. Saako nyt laulaa? Anna mennä. Sitä varten tänne on Porista asti tultu. No, parempi myöhään kuin liian aikaisin. Älä puhu mun päälle. Älä huoli. Et sä niin hyvä vatsasta puhuja ole. No, aloita nyt vaan se laulu. Okei. Taakse jää, taakse jää, entä toi fidättää? Taakse jää, taakse jää, myös kiltti tyttöttää. Jääkön taa, uutta oingaa saa, myöskin raivotkaan, saa kilngää.